Niin, eli siinä kun tulee uutislähetyksen päätteeksi sääennuste, jos sen saa vaikka Jontaan nyt Anne Poliström, ja sitten se sanoo, ja lopuksi katsomme paikkakohtaiset säätaulukot. Lähdetään katsomaan, että minkälainen tämä paikkakohtaiset säätaulukot on miehiä. Eli lähdetään katsoa tämä lyhyt intro siitä paikkakohtaisista säätaulukoista, ja siinä on pätkä vähän uutisiakin. Niin lähdetään katsoa, että minkä tämä kohtaiset taulukot on miehiään. Eli lähdetään tosiaan katsomaan, että mikä on miehiään tämä paikkakohtaiset säätaulukot. Jes, moi moi. Ja nyt meiltä näkemiin huomiseen.